Sehän on paskaa. No, luules mä tiedän paljon. Ei se oo anime, se on vaan sit... Miljoonat japanilaiset oikeesti vittu rakastaa sitä. Ja käy sen keikoilla, vaikka se ei oo edes oikee henkilö, ne vaan laittaa... Moi. Vittu käy. Joo. Kaikki on her. Mitä vittu sä teet? Victor down. Tätäkö sä vittu venasit? Homo. Se oli hyvä. Oli ihan vitu hyvä. Eikä ollu ees uspii. Niin ei mä jaksanut Ei ottaa Bondi ees CD:tä. käytä uspii. Häh? Ei se vitu homo ees käytä uspii. Vittu toi nauhoilla tube episets. Ai toi menee tubeen vai? En mä nyt sitä nauhoittanut vittu. Mä nautuin. Mä nauhoitin.